Opiskellaan sanoja. Sanastoharjoitus. Osa 1. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa? Kuuntele ja lue sanat. Kirjoita ylös, jos haluat. Esimerkki. Iso. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin iso? Valitse 1. Sopiva, suuri, pieni. Suuri tarkoittaa melkein samaa kuin iso. Hämärä. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin hämärä? Valitse 1. Pimeä, kirkas, himmeä. Himmeä ja hämärä tarkoittavat melkein samaa. Haikea. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin haikea? Valitse 1. Iloinen, surullinen, vihainen. Surullinen ja haikea tarkoittavat melkein samaa. Särkeä. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin särkeä? Valitse 1. Rikkoa, korjata, liimata. Särkeä ja rikkoa tarkoittavat melkein samaa. Kulkea. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin kulkea? Valitse 1. Seisahtua, liikkua, uida. Kulkea ja liikkua tarkoittavat melkein samaa. Suuttua. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin suuttua? Valitse 1. Vihastua, hymyillä, suudella. Suuttua ja vihastua tarkoittavat melkein samaa. Pirteä. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin pirteä? Valitse 1. Väsynyt, kirkas, vireä. Pirteä ja vireä tarkoittavat melkein samaa. Älykäs. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin älykäs? Valitse 1. Viisas, tuhma, viileä. Älykäs ja viisas tarkoittavat melkein samaa. Poistua. Mikä sana tarkoittaa melkein samaa kuin poistua? Valitse 1. Tulla, kulkea, lähteä. Poistua ja lähteä tarkoittavat melkein samaa. Muistatko synonyymit? Kirjoita parit ylös.
hämärä ja himmeä, haikea ja surullinen, särkeä ja rikkoa, kulkea ja liikkua, suuttua ja vihastua, pirteä ja vireä, älykäs ja viisas, poistua ja lähteä. Opiskelun iloa!